Linnanmäen laitteesta. Oi! Mitä mä sanoin? Ei huono. Mä vedän. Mä sain sitä maaliin kohti. Mä sain sitä maaliin kohti. Vedetään paikka. Ei lämmitellä sitä veskaa nyt. Äsken vetänyt. Mä oon vetänyt. Vähän tänne. Kiinnikä jalkojen väliin. Tänne. Kiinni vetää uudestaan. Mä oon vetänyt. Ei oo vetänyt. Mä vedän sua kohtaan, jos sä sanot. Kuka vetää? Arvaa meet joku. Mä sanoinkin mies sulle, että Tää sä on vapaari, harkastaa vähän hevikossa käyminen. Mä luulin, että sä vedät tän. Ei. Mä hain vaan pois. 0-0. Jimi. Tänne päin vähän otan. Kanjo bara fråga om du tar en ruta. Jatkista. Mitä se sieltä teet? Panas vetoa. Anna tulla. Pane. Tolppa menee vittu poikki. Oi vittu, tuli ihan päin. Helppo. Mene maaliin. Ei susta ollut mitään. Tästä Ai jumalauta, mä nyt mä vasta hommaa. Pete, tuu vähän lähemmäs, se on niin kaukaa. Vähän alemmas. Tuu lähemmäs. Noin. Sä valmis? Noin. Kimmo, sä oot joukkueen kapteeni. Vedätkö mä kärkkärillä täyttä vai vedätkö mä sisäsyrjällä alannut? Saat ihan itse päättää. Mä otan kummatkin. Vedä kuitenkin sitä viivan takapuolella. Viivan takaa vedetään. Tässä te onnistutte, lähtikö potkaisen vastaan. Se on meillä ollut yleensä tapana, viivan takaa. Mä en ota torin käsin. Mutta jos et sä saa lentää, niin kyllä sä voit ottaa vähän lähemmäs. Mulla lentää aina. Mun lentää ennen kuin sä ehdit suuta avata. Sieltä on milloin kiinni. Suu auki. Kelpaaks Jaskalle nyt?